huomenta. Ajattelin, että pitäisi hoki saada tuosta, jos päästäis täältä se irti, että se lähtis suon laittaa menemään. Katsotaanpa miten onnistuu. Täällä on vähän oli jo lunta tullut pikkusen maahan ja aika kovaa tuuli ja taisi mennä vähän lämmetä tämä keli, tämmöstä pikkusen semmoista rapsakkaa on tullut. Niin. Pitääpä lähteä tuonne pyytelemään. Löysäämään koiraa, niin katsotaanpa mitä tapahtuu. Pannasa se ei maha haukkulaskuri vaan toimi, että se ei ainakaan lauantaina toimi. Pitää vähän koppuutella ja yrittää sääjellä vielä, että saisiko siitä näkymään jotakin. Vaan kyllähän se näkee koiran liikkeestä ja kuulee äänestä, että jos se haukkuu. On koira mielissään, kun on vähän lunta tullut. Ja on intona. Lähdekö nää katsomaan? Hyvä, käypä vähän kattoo sen. Tää vähän näyttää sinne suuntaan, jos se lähtisi tästä tuonne päin menemään. No niin, sinne se hoki lähti tuosta ja nousi tähän vähän kuivaa vaaraan. Se oli niin paljon poroja tuolla tienvarressa että tää jälkiä täällä, että mä ajan vähän tähän, ettei se ainakaan niitten perään lähde. Tässä just tässä missä on tehnyt tuo vinkkeli, niin tuossa on hirveän jäljettä. Se mun kohdalla on tuossa vanha jälki. Ei näy tuon lumen päälle, kun sulanut tuosta jäljen kohdalta pois. Ja nyt sillä on kyllä hyvä suunta, mihin se meni. Tosi hyvä suunta. Se on 1,6 kilsaa tästä ja ei se kauan ole. Tuostahan mä hokiin päästin tuosta polkua menemään. Tuulee täältä allalta tuonne ylöspäin, niin että jos se menisi haistas tästä jotakin, se kävi vähän tuolla meidän rajaan, niin kävi pikkusen vieraan puolelle. Sitten tuli tuonne meidän puolelle ja surkia, kun ei tuo haukkulaskuri pelaa tuossa pannassa, mutta se alkoi tuossa haukkumaan ja saa nyt nähdä. Minä toivon, ettei se mene tuon joen yli heti, että pysyisi täällä meidän puolella. Katsotaan miten käy. No niin, täällä on jonkunlainen tilanne saatu. Alkoi pelaa yhtäkkiä laskuri, kun pani sitä haukkuherkkyyttä niin pienemmälle. Monta napsua pienemmälle, niin alkoi näyttämään yhtäkkiä. En tiedä laskeeko se kaikkia, mutta näyttää kuitenkin. Tähän löytyy tuolta, niin se on kilometri jo valunut alaspäin. En tiedä mikä hirvi siellä on haukussa. Tää ei tiedä menneekö ne tuosta joen yli. Ne aika helpolla tuosta monesti luikkaa kyllä joen yli tuossa. Aika semmonen paikka. Ja näkyyhän tuo niin lähellä jokivartta jo olevat. Kylläpä se mahtaa hönkiä yli. Sieltä kuuluu haukku. Se on meni tuosta joen yli tietenkin. Uija luikasi yli tuosta ja Paavo oli tuolla alapuolella. Se on kyllä vähän pahassa tuulessa, mutta katsotaanpa miten me käy tässä. Haukku kuuluu tuolta. Kyllä katsenä kävi semmonen homma, että se oli kauan aikaa tuossa haukussa ja Pate oli sitten tuolla. Ja se lähti sitten siitä valumalla tulemaan ja suoraan meni Paavoa kohti. Ja kyllähän tää laukaus kuului. Eiköhän tulla köpitä mulle. Joo. On huono matka, miten hän saadaan pois. No. Roopurilla ajettu tämä tietilla, sitä myöten se täytyy yrittää tätä tienlaitoja. Joo. Niitä ukkoja ja akuskaa tuo ja mönkiälle pääsee kyllä melko pitkästi. Täpä soittaa Eero, että jos se tois mönkiä sinne. Mä oon Paavo hirvinuri, mä otan pikku videon päin. Onneksi olkoon. Kiitos. Aina kun on hirvinuri, niin jotakin hyviä asioitakin on tapahtunut. Niin, vielä vanha mieskin sai hirvejä. Jaa. Sulla ei ollut vaimeninta, mä kuulin sen laukauksen. Joo. Kato, kun on tullut vanhaksi ja se on raskas, niin me ei jaksa kantaa sitä. Joo.
Ja kuuluuhan se sitten kun laukaisee, että nyt se ukkeli ampui. Joo, joo. No hyvä. Hoki kerkis varmaan pari tuntia, kohan se olisi kerennyt haukkua. Oli kyllä hyvässä haukussa se haukku tuosta niin kuin etuviistosta tuossa. Jaa, se kiersi etupuolella. Mm. Hyvä. Kyllä kevyesti kulkee. Kello on jo 16. 16.04 käytiin se yksi hirvi nylkemässä ja vietiin majalle. Ja majalle nylettiin se ja nyt on sitten, tultiin vielä Joosen kanssa lähdetään käymään, että päästetään unaa tuosta. Mä päästin tuosta polulta. Semmonen vanha polku menee, se kävi siellä ja meni tuolta jokivarteen ja lähti menneen alaspäin. Ja sitten tuolla alkoi haukkumaan. Kilometrin matka, 900 metriä. 900 metriä tästä ja ei ole kyllä vielä kauaa haukkunut, niin muutaman minuutin vasta. Tullaan vähän aikaa, että alkaako se asettumaan. Ei ole vasalupia jäljellä. Vasaa pitäisi olla siellä. Saa nähdä, tämä on aina jännääkö, että onko vasaa vai mikä siellä on. Me annetaan kuitenkin haukkua, kun kello on nyt 4 aikaa, niin on meillä aikaa tässä. Niin vaikka se tunni haukkuu ennen kuin mennään lähemmäs. Välillä kuuluu ihan selvästi haukku, kun tuulee sopivasti. Kyllä pyörittää tuulta hankalasti. Selvästi oikein. Ei se ole paljon vielä liikkunut kyllä.
hyvä päivä oli kuitenkin. Saatiin tänään se aikuinen ja sitten saatiin vielä unahaukusta se vasa ammuttua siitä. Oli niin pitkä päivä, että loppui vähän kamerasta virrat ja kaiken kaikkiaan niin monenlaista juttua, mutta 2 hirviä, ihan hyvä, että saatiin ensimmäinen vasakin tälle syksyä, niin kylläpä se tästä. Rupesi sataamaan niin paljon vettä, että ei kannata ennen lauantaita ei kannata tulla mitään jahtaa.